Moi, tässä Jenni Vartiainen. Katsot Staraa juuri nyt, niin kuin minäkin. Tervetuloa jälleen Staran pariin. Nyt kuten kuvasta näkyy, niin on Käsky-elokuva juuri zoomailtu ja me bongattiin heti tähän haastatteluun leffan yksi päätähdissä Samuli Vaaro. Sä oot nyt nähnyt tämän leffan kolme eri versioon, ihan se oli, ja yhden kerran tämän lopullisen version, niin miltä se nyt näytti Valkokankaalla? Kyllä mä oon tohon niin kuin lopulliseen versioon niin todella tyytyväinen. Siitä tuli juuri niin hurjan kaunis elokuva kuin mitä oli tarkoituskin. Tämä elokuva antoi aika raaan kuvan suomalaisista, varsinkin valkoisista tuolloin niin kuin kansalaissodan aikana. Kuinka paljon sä perehdyit tähän aihealueeseen ennen tuota roolityötä? Todella paljon. Me luettiin tosi paljon eri kirjallisuutta. Mä itse luin enimmäkseen jääkäreiden vaiheista ennen Saksaa ja sitten mitä se koulutus oli Saksassa heille ja miltä tuntui tulla takaisin Suomeen, kun on lähdetty sillä ajatuksella, että tullaan ajamaan miehittäjää pois ja sitten onkin syttynyt sisällissota ja sitten joudutaan taistelemaan oman maan kansalaisia vastaan. Niin se oli. Esimerkiksi mulle oli täysin yllätys se, että osa jääkäreistä edes päästetty takaisin Suomeen, koska heillä oli sosialistinen perhetausta. Hyvin pieni joukko jääkäreitä jopa loikkasi punaisten puolelle, sit kun he olivat tulleet takaisin Suomeen. Että siellä on kaiken näköistä sellaista, mitä ei ole koulukirjoissa hirveästi mainittu. Se oli vähän niin kuin ideologista puhdistusta, että kyllä tämä on mulle ollut tosi tärkeä. Mä uskon, että ihmiset, jotka käy katsomassa tämän, niin sekä että näkevät erittäin kauniin rakkaustarina, mutta saavat myös ajateltavaa niin kuin tästä meidän historiasta. Kaikkia nyt kun luettiin just tuosta sisällissodasta, niin tuli semmoisia tarinoita, missä esimerkiksi saman perheen veljekset on ollut eri puolilla ja kohdanneet taistelukentällä. Tai että on ollut niin kuin rakastavaisia, jotka sitten on tämä sota erottanut, ja sitten jopa semmoisia, että joidenkin, sitten myöhemmin on paljastunut, että joidenkin isovanhemmat edelleen elossa olevat on niin kuin olleet samassa taistelussa, ampuneet toisiaan, ja sitten kuitenkin istutaan samassa joulupöydässä sitten vuosien myöhemmin, että kyllä siellä on tapahtunut kaikenlaista tuommoista, mistä ei ole aikaisemmin haluttu puhua, ja joka on vähän niin kuin vaiettu niin kuin koko toi sota. Pihla Viitala tekee tässä ensimmäisen isomman pääroolin Valkokankaalla. Televisiossa näitä päärooleja on ollut aikaisemminkin. Minkälaista Pihlan kanssa oli nyt tehdä töitä? Todella mahtavaa. Siis tämä oli se, mikä oli tosi hyödyllistä, vaikka vähän yllättävä sanoa näin, mutta me ei tunnettu ollenkaan entuudestaan Pihlan kanssa. Jotain nyt nähty koulussa, mutta ei olla ikinä tehty aikaisemmin töitä yhdessä, niin sama välittyi sitten siihen, kun me ruvettiin tekemään tätä elokuvaa, eli meidän roolihenkilöt tutustui, niin samalla myös me tutustuttiin ihmisinä, kollegoina. Se oli tosi hyödyllistä. Silloin kun kuvattiin Tyttösinä tähteen, niin mulla oli semmoinen olo, että Pamela ja Dome oli mulle tosi suuri turva ja tuki, ja he opettivat mua tähän elokuvan näyttelemiseen, niin nyt mulla oli semmoinen olo, että mä pystyin olemaan tuki toiselle nuorelle näyttelijälle, kyllähän se tietenkin hyvä asetelma, kun sitten meillä oli vastassa tuommoinen kokenut konkari kuin Eero Aho, niin siinä on kaksi vähän nuorempaa kollegaa sitten liittoutunut. Joo, Eero Ahon roolihahmo oli vähintäänkin, voisi sanoa, että räväkkä tässä kyllä elokuvassa. Sulla oli muun muassa aika tällainen rohkea homokohtaus hänen roolihahmonsa kanssa, niin mitäs tähän valmistautuminen kautta? Jännittikö ennen tätä suoritusta? No en mä tiedä, kyllä sitä enemmän jännittää niin kuin sitä semmoista niin kuin itselle todellista tilannetta, että olla naisen kanssa. Mitä nyt sanoisi, painimatsi tulee enemmän mieleen, että ei sitä kuin sitä, ja silleen ajattelee, että tämä voisi olla todellisuutta, niin ei siinä ollut semmoista niin kuin jännitystä. Se on todella, niin kuin, mä oon oikeastaan kielletty puhumasta tästä, mutta mä nyt kuitenkin suostun sanomaan sen verran, että elokuvassa on tosi paljon hurjia kohtauksia, niin kuin varmaan itse näit, ja ne on kaikki todella perusteltuja. Ja mikä on niin kuin mieleenpainuvin kokemus? No, se näkyy hyvin, se on hyvin lyhyt hetki, mutta siellä uidaan aika kylmässä vedessä. Se on aika kivuliasta hommaa. Sitten kaikki tuommoinen niin kuin äärimmäinen fyysinen. Siinä on semmoinen saarijakso, siellä nousi myrsky silleen, että me ei saatu ruokaa sinne yhteen vuorokauteen. Se oli aika mielenkiintoista. Ja jos myrsky olisi vielä yltynyt vähän, niin siitä olisi lyönyt aallot yli siitä luodosta. Että siellä tuli jo niin kuin roiskeet yli. Ja siinä yhdessä kohtaa, sekin näkyy aika nopeasti, mutta hevoslauma laukkaa mun yli, niin ne juoksi ihan oikeasti ne hepat siitä, että se kavioiden töminä on aika hurjaa. Vaikka kuinka sanotaan, että ei ne tallo, mutta ei sitä ikinä tiedä. Varsinkin kun yksi niistä hevosista oli puoliksi sokea. Sitten jälkeenpäin selvisi tämmöinen. Okay. Eli tämä kun te olitte siellä luodolla, niin se oli periaatteessa osin jopa niin kuin todellisuutta. Joo, ja mä olin siis kuumeessa. Se näkyy kyllä tuosta elokuvasta myös, mutta siellä on semmoisia kuvia, joista mulla ei ole mitään muistikuvaa. Et mulla oli 38,5-39 kuumetta siellä saarella. Että
Aku vaan sanoi, että aivan mahtavan näköistä, kun sä oot ihan pihalla. Mutta okei. Okay, ei paljon tarvitse näytellä siinä vaiheessa. Ei tarvinnut enää siinä vaiheessa. No kerro vielä katsojille, että minkä takia Käsky-elokuva kannattaa nyt käydä elokuvateatterissa katsastamassa? Mun mielestä se kannattaa käydä katsomassa, jos haluaa nähdä hurjan, kauniin rakkaustarinan siitä syystä.